No, kuka haluaa aloittaa? Aloitetaan itse challenge. Ammutaan ylempää. Joko? Saaks pudottaa? Joo joo. Ei. Kuka äiti puolella? Kyllä se selvyys. Tais selviytyy hengissä. Seuraava vaan. Sitten varokaa sitä tuulta kans. Ja nyt se aina toinen peressä. Kuulosti vähän oudolta. Mä luulen, että selvyys. Tuulee. Tuulee. Ei. Tosta aletaan miettiä, nyt ei pudonnut maahan asti. Et no. Mutta eikö se ole karnuke pois, ne ei pudottaa päällä? Saaks mä Ottakaa. Eiks? Toi on vaikeampi, jos tossa on rautaa. Niin. Joo, hyvä on. Kaikki me hyväksyt on. Tuon vie tuuli mennessään ihan varmasti. Saaks kattoo vielä? Luokas katsotaan. Tai no katsotaan täällä ihan sama. Se tuli hienosti. Mä en edes kerennyt kuvata sitä, tuli niin nopeasti. Se oli hieno. Vieläks siellä on?